mitä täällä tiukasti janotaan ja metsästetään. Ruuskanen, Pitkämäki muun muassa mukana tuossa taistossa. Seuraavaksi ratkotaan naisten 800 metrin Suomen mestaruus. Ja tässä ennen kaikkea Joensuun eliittikisa startti tarjosi meille vähän tietyllä tavalla esimakua siitä, mitä tulevan pitää. Se oli hieno kilpailu Zenita Erikssonin ja Karin Sturbakan välillä. Zenita Eriksson, joka on tällä matkalla urallaan yhden SM-mitalin pystynyt nappaamaan. Pronssia tuli 2010. Nosti itsensä kyllä Joensuun vahvan esityksen myötä ennakkosuosikiksi. Tässä Iko Falkenin Zenita Eriksson. Hieno oma ennätys siellä 2.04.12. Hänen vieretään matkaan Turun Urheiluliittoa edustava Johanna Matintalo. Pronssia vuosi sitten, 2 hopeamitaliakin Johannalta löytyy. Suolahden Urhoa edustaa Saija Seppä, ennätys tältä kaudelta 2.08.36. Puolustava mestari ja kaiken kaikkiaan nelinkertainen Suomen mestari Karin Sturbakka edustaa totta kai Iko Falkenia hänkin. 2.04.53 Joensuussa. Hyvä kaksinkamppailu tässä todella Eriksson Sturbakkaan välille ollaan viritetty. Turun Urheiluliiton toinen edustaja tässä startissa Aino Paunonen. Ennätys tältä kaudelta 2.06.90. Sara Kuivisto nappasi jo hopeaa Tonni Vitoselta. Hopeaa tältä matkalta vuosi sitten, kuten myös 2 kesää takaperin. 2.06.95 tällä kaudella. Katja Erävistö Helsingin kisaveikot 6 Tonni Vitosella. Juoksee näitä keskimatkoja tuttuun tapaan. Myös täällä runsaasti kokenut juoksija 2.11.43. Ja vielä mukana Suvi Selvenius. 11 SM-mitalia tältä matkalta napannut juoksija. 3-kertainen mestari. Ensimmäinen kisastartti Kasilta myös Suvi Selveniuksena. Tässä taas sellainen asetelma, missä näihin Kalevan kisoissa on jo totuttu. Sormunen Latvala hoitivat osakkeensa, Korpela ei kyennyt hoitamaan, eli voittamaan tottunut urheilija Karin Sturbakka 7 mestaruuden juoksijatar. Uusi haastaja Zenita Eriksson, jolla Kalevan kisoista ainoastaan 1 pronssimitali vuodelta 2010. Katsotaan miten käy. Herkullinen matka. Naisten 10 tonni tarjosi meille jo upean esityksen, hienon kaksinkamppailun ja samanlaista oikeastaan jäsenten välistä tässä on viritetty Iko Falkenin edustajat Sturbakka, Eriksson ja matka on alkanut. 2 sähäkkää ratakierrosta mennään. Hienoa on vielä, että Suvi Selvenius, kokenut juoksija, 11 mitalin nainen, on jälleen SM-finaalissa mukana. 200 metriä 30-42. Katja Erävistö tällä hetkellä siinä juoksun kärjessä. Karin Sturbakka, Eriksson seuraavat. Tiivis yhtenäinen nippu. Tässä on kun 500 metriä vielä 800 metrin loppukilpailua jäljellä. Kumpi tekee sitten ratkaisun, missä vaiheessa kirivaihde todella laitetaan silmään. Kuten tässä nähdään, niin ei tässä mitään aivan hirvittävää vauhtihurjastelua mennä. Numero 11 Erävistö edelleen siinä kärjessä. Nyt yrittää sieltä ulkokautta yksi juoksija, joka on tässä Johanna Matintalo tehdä ratkaisuaan. Kello soi. Täydellinen taktiikkakisa, 65 sekkaa eka kello. Kyllä, näin se on. Kellä sitten pokka pitää tässä, kuka avaa pellit. Sieltä ainakin nyt näyttää Zenita Eriksson ottava vähän asemia. Pientä tönimistäkin siellä on. Siellä Johanna Matintalo käyttää käsiään. Eriksson iskee, Sturbakkala avaa pellit. Eriksson iskee siihen kantaan. Tässä on kaksikamppailu. Se on valmis. Tämä on pedattu tähän juoksuun. Sturbakka, Eriksson. Sieltä yrittää vielä lähteä sitten Sara Kuivisto myös Zenita Erikssonin rinnalle. Sturbakka, Eriksson, kaksikko. Siinä johdossa tullaan, kun matkaa maaliin 200 metriä. 4 juoksijaa erottautuu nyt muusta ryhmästä. Iko Falkenin värit edelleen siinä juoksun kärjessä. Sara Kuivisto tällä hetkellä Porvon urheilun nainen on kolmantena. Reilu 100 metriä. Hyvin samankaltainen vääntöhän tästä tulee kuin mitä Joensuun eliittikisoissa nähtiin. Sturbakka, pystyykö tällä kertaa pitämään pintansa? Sieltä yrittää myös Aino Paunonen yrittää murskata tämän unelman. Sara Kuivisto nousee. Zenita Eriksson lyöty. Sturbakan askelus on vahva. Katsokaa Kuiviston nousua. Matka loppuu kesken. Sturbakka voittaa. Kuivisto on 2. Paunonen 3. ja aivan loppuun saakka. Ja Eriksson jää tällä matkalla ilman mitalia. Se on ehdottomasti Erikssonille pettymys. Karin Sturbakka pitää pintansa, onnistuu ja pystyy puolustamaan mestaruutta viime vuodelta. Nappaa 5. Suomen mestaruutensa 800 metrillä. Sara Kuivisto niin ikään nousee tässä mitaleille, nappaa hopeaa. Voittoaika tänään 2.07.27 ja Aino Paunonen myös komeasti mitaleille Turun Urheiluliitto 2.07.84. Yllätys tässä juoksussa on eittämättä se, että Zenita Eriksson todella jätetään ilman mitalia. Niin vahva, hyvä esitys nähtiin Joensuussa, että tämä taktiikkajuoksu, se ei tällä kertaa Erikssonille sovi. 2 naista tulee ohi ja Eriksson todella juoksun 4. Hyvällä itseluottamuksella varustettuna Karin Sturbakka hallitsee tätä juoksua, uskaltaa ton keulapaikan ottaa silloin, kun se
se on otettava ja sitten siinä sinnittelee loppuun asti. Hieno on Sara Kuivisto kirje, että jos tuossa olisi 5 metriä ollut matkaa lisää, niin olisi osat ehkä vaihtunut, mutta matka on tasan 800 metriä ja Kaari mitotti voimat siihen nähden ihan oikein. Harvinainen naisten kasi siinä mielessä, että 2,5 sekuntia kovempi toinen kierros kuin avauskierros. Hieno viimeinen kierros, 62,5 sekuntia. Sturbakan voittoaika siis 2:07.27. Kuivisto häviää hänelle 3/100. Aino Paunonen nousee mitaleille 2:07.84. Zenita Eriksson siis 4. Saija Seppä on tämän juoksun 5. Suvi Selvenius, kolminkertainen mestari, jaksaa yhä, nyt sijoitus 6. Johanna Matintalo tänään 7. ja Katja Erävistö HKV juoksun 8. Ehkä se ensimmäinen hidas kierros ei sitten Erikssonin pirtaan niin hyvin sopinut. Kirivaihde ja kirivauhti ei riittänyt tänään taisteluun mestaruudesta. Sara Kuivisto nousee hyvin lähelle siihen Sturbakan kantaan ja tuloksena siis hopea.